Mä oon oppinut niin paljon. Sä et ymmärrä, miten paljon mä oon oppinut elämästä ja miehistä. Niinkin miehistä. Mun oli yksi mies. Ei se mies, mikä oli siellä kassajonossa, mille se aika oli rahaa, mutta oli semmoinen toinen mies. Se sanoi mulle, että olisiko kaunis neiti. Neiti, niin voitaisiko me vähän tanssia. Että kun mulla oli kuulemma niin ihanan virkistävä olomuoto. No, enhän mä voinut kieltäytyäkään, joo. Niin. Sitten mä tutustuin mieheen. Se tanssi mun kengillä. Mun kengät oli ihan lytys sit, kun se niinku tanssi. Ja sitten mä sanoin sille, että mä en tykkää tanssia, kun siinä menee kengät littana ja sattuu. Mä ymmärrän. Sitten vaan juoksi pois ja raaputti päätään. Sen jälkeen mä en ole tanssinut. Ja en mä varmaan tanssikaan, jos en mä saa uusia kenkiä. Mut kun kello olisi semmoiset kengät, missä olisi niinku neljälle semmoiset kengät, missä olisi niinku ukkovarvas ja sitten siinä olisi kolme ainakin niitä liikavarpaita. Ja sitten ne tavalliset varpaatkin pitäisi mahtua siihen kenkään. Ja joo. Ja vähän ylimääräistä, että jos joku ukko astuu taas mun kengälle, että siinä olisi semmoinen littanakoroke, tanssikoroke miehille, että voi siihen niin kuin astua. Niin, ei astu mun varpaalle. Joo. Tämmöisiä mä oon tässä niin kuin pohtinut. On niin kovaa tämä työ tässä pohtii.